kilpailu fiilis on ollut, että mä tulin tänään haastattelemaan viikko kisaa. Ensinnäkin PG tarjoaa kaikille junnuille markkerit, eli tulkaa hakee, jos ottaa alle 8. Ja mulla on palkintoja luvassa parhaalle, jotka voittaa mut. Pelätkö vasta? Kokonaistulos. Kyllä mä pelaan ihan kunnolla. Kokonaistulos. Ja saattaa tulla yllätyspalkintojakin, jos pääsit niin huonosti käymään, että kukaan ei voita. Pysykää palkintojen jakoa asti täällä. Saattaa olla kiva tilanne. Heittäkää hyvin. Saattaa suihkuttaa heti, jos halutaan siis jäädä kotiin. Se on hynninen saman tien Facebook. Suoraan. Viivästyin. Se on sitten D2. Kiitos. Ei mitään. Kiitos teille. Niin mä tiesin, että säkin osallistut. Kyllä. Ei. Se on siellä ykkösellä. Sitä lähimaa. Kumma sä otat? Okei. Hei, kiitos kaikille. Kiitoksia. Varsinkin junnuille.